kanssa. Kohti on hyvä, katsotaan tämä hankala kakkosklipille lähestyminen. Viime kauden kohdalla täältä. Tuo auto on hyvin voimassa. Viime kauden kohdalla täältä. Tuo auto on hyvin voimassa. Viime kauden kohdalla täältä.
nyt regnaa. Mä tulisit kai viisaisi kolpaa, mutta nuumassa ei ole sitä Se mä laitin suoraan sen jälkeen, että taitaa vähän nollas kääntyä, että on kymmentä paljon jättävä. Kyllä se taisi olla nollasuoritus. Kuulun näin. Vaalikin ilpeisesti vissiin pikkasen siirtyi. Nyt takaisin asiaan! Vaali on paikalla ja kukkola vielä tulee. Jukka, löysitkö selkeästi valinnan? Kyllä toi hipo ei täydellisyyttä, mutta todella hyvää suoritusta. Niin kuin näytin kyllä just sen tuossa kotikenttään ehdon, että rata on. Ja se on kyllä jo tässä kaudessa vielä tämmöinen olla suoritus. Hyvin lähellä on ihan siellä nykyään. Ja varmistus on siinä. Minun kivoja on Victor Uusson pahaa hakemista. Kyllä. Kyllä se on mallasuoritus kontrastia edelliseen. Mutta mikä Väättälä näyttää mallia? Juisit ikotaan jo ne täydet pisteet. Mikä Väättälä on tiedä? Hyvän näköisellä ensimmäisen klippiin. Jopa ehkä paremmin, hienommalla linjalla. Tultiin ulkoa linjaa ja tosi läheltä nelosklippiä. Kyllä mä sanoisin, että... Lars von Freysin ja Diego Pelto. Opa kaksi kuljettajista. Nelosklippillä molemmat. Kyllä jää kollegajärjestäjälle. Kyllä, Teemu sitkesi kiinni tuosta Trademark Dieselin hommasta ja se aika pahasti on, asettaa Teemu pieneen tämmöiseen niin altavastaan asemaan tuohon, että vetoalue ei ole välttämättä kovin laaja. Eikä ole helppo vielä selkeästikään auto, niin aina kun nostaa kaasun, auto haluaa haukkaa pitoisin, kun menee kaasun siellä. Saa ja riittävän hyvin. Katsotaan niin kuin Vesasen ja Jalan rauha. Tulee ensin parkin. Selkeä esimerkki, selkeä semmoinen kriteeri siihen, että... Toiseen vetoon ja hyvä näköinen jälleen! Ai ai, ole hieno näköinen! Ai ole hieno näköinen! Ja sama lopuksi! Viikkoa lähestymistä välittömästi nostaa. Ja jälleen! Sama ongelma kuin edellisessä.
sen klippin pointin? Kyllä, vauhtia on. Ajolinjakin kohtuu hyvin hallussa. Kannattaa yleisöitä vielä. Kyllä. Se ensimmäisessä perässä ainakin vahvea syöpiä. Viikko viisi tulee! Jevi Kamara! Viikko
tasina 70 luvulla syntyneenä kuljettajia. 70. Hyvää suorittamista tehnyt näitä uudemman puolen kuljettajia, ja onko hän nyt Viitalla Mikkoonkin on 14 vuotta ikää, ja noin Mikko on rippaillut silloin piikkiä vielä suositeltiin. Meidän tärmeet isot Skylinein, ja aurinko paistaa! Katsotaan ensi viikin suoritus, ja sitten aletaan Raikolla matkaa, niin aurinko paistaa. Viimeinen kiila, ja Raikolla meidän tärmeet. Tässä on selkeästi yksi tämän hetken nopeimmin kehittyviä ristikuljettajia. Kyllä, me olemme tässä vaiheessa. Aurinko paistaa, kun Petri Vinkka tulee ensimmäiseen kisavetoon. Ja tässä on kanssa semmoinen kovasti kehittynyt hyvää jälkeä. Kriisi, 32-vuotias Vinkka vetää hienoa leveä linjaa. Ja helpon näköinen suoritus, eikö niin? Kyllä Vinkalla on ollut tavaramerkki selkeästi toi, että osataan hallitaan tuo ajolinja, hallitaan nimenomaan se sillä lailla, että auto liukkuu klipillä. Suoritus, joku ilmoinen ei näytä tulevan ensimmäisellä verolla vastaan, vaan tosi rajulla kuomalla tullaan. Nimennään myös seuraavaa mutkaa. Nissan F14 ja siellä Lexuksen nelilintalainen V8. Ja ilmoinen kakkosmutkan jälkeen pikkasen siinä hakemista kakkosklipille. Ei välttämättä ainakaan ole pahoillaan. Paitsi. Häh? Paitsi. Paitsi tietysti niin. Kolmosen välissä puolen vaihto oli selkeästi. Kyllä nyt hyvä. Rauhallisen näköisesti tulee. Petri. Rupee kovaa. Sikä aiheuttaa kuskeille. Ehkä vähän vaikeutta. Allekirjoittanut ainakin osa arvostaa tuohon korkeuden paistetta. Todellakaan parasta, mitä tältä mieheltä voi nähdä, mutta... Ei, hyvin rauhallinen ja hyvin tommoinen tunnusteleva veto, mutta niin kuin sanoit, tuossa nyt rupeaa rata kuivumaan paikko. Ja se on se pahin mahdollinen tilanne siihen. Se on se. Vauhdikas suoritus jälleen. Kuomassa kyllä. Mutta totta kai haasteita pitää ottaa. Pistetään nimi mieleen. Kun seuraava nimi suorittamassa on Juho Piri Kaahavalainen. Ja veikasi Mersulla. 485 euroa 600. Hyväksi todettuja varmoja valintoja käytetty tänä autoa rakentaessa, ja tasapainoa sen näköinen autohan tuo. Jumppakin voisi kuvitella itselleen tuollainen loikka. Kyllä, tatti eri puolella on paistorilla. Mitä? Tatti vai eri puolella? No niin, nyt näyttää olevan semmonen Ymmärrän paista enemmän. Uhti hyvä ajoin ja kohtuullisen hyvät tulostaa. Sanoisin ihan erittävästi just näin, että kun tullaan